Musta tuntuu, että mun elämä menee koko ajan parempaan suuntaan. Alan tuntemaan ja arvostamaan itseäni. Toki tuntuu, että nyt tämä toinen puoli elämästä alkaa olla oikeasti mun näköistä, eikä jotain semmoista, mitä multa odotetaan. Tai että huolehdin siitä, mitä pitäisi olla. Toki olen siinä epäonnistunut yhäkin, että teen liikaa töitä ja pistän itseni hankaliin tilanteisiin. Kamppailen sen erakko-Annen ja trupaduuri-Annen välillä varmaan ikuisesti. Mutta urallisesti on etapit kohdillaan, ja vaikka en huomisesta tiedäkään, luotan kyllä siihen. Se on hämmästyttävä myöntää, että mä oon sinänsä aika rohkea. Ja mä toivon, että nämä viime vuosien suuret työpanostukset alkaa pian näkymään, ja saan siitä sitten semmoisen lumipalloefektin. Miinuspuolia on jatkuva väsymys. Tiedän, että pitäisi oppia nauttimaan matkasta, ei itse päämäärästä, mutta se meinaa välillä vähän unohtua. Ja tiedän myös sen, että mä oon niin sanottu antaja, eli teen tosi paljon muiden eteen, vaikka joskus olisi ihan tervettä myös kieltäytyä. Me tehdään paljon töitä yhdessä mun aviomiehen kanssa ja siinä on sekä hyviä että huonoja puolia. Jollakin tavalla Joni on analyyttinen ja mä taas tekevä ihminen, eli hän analysoi ja mä teen. Ja sillä tavalla me sparrataan toisia aika hyvinkin. Että jos olisi kaksi mun olosta, niin ei toimisi, mutta ei kaksi analyytikkoakaan, koska sitten ei tapahtuisi yhtään mitään. Mun juuret on hyvin tavallisessa keskiluokkaisessa vaasalaisperheessä. Äiti oli kampaamoyrittäjä ja isä oli tavallinen duunari. Eli ei ole mitään korkeakulttuuria opittu kotoa ja sen kyllä joskus huomaa. Elämän alku oli mun mielestä aika normaali, vaikka sitä varjosti surkeitakin tapahtumia. Mutta jostain kummasta syystä on saanut järjettömän määrän tämmöisiä sinnikkyysgeenejä, jotka on mielestäni aika epätyypillisiä. Ne vie mua eteenpäin ja auttaa nousemaan jaloilleen pettymysten jälkeen. Myös intuitio on ollut tosi voimakas mulla ihan nuoresta tytöstä lähtien ja kaikki isot ratkaisut teen oikeastaan intuition perusteella. Toki se on välillä vähän tuskallista, koska intuitio tarkoittaa muutosta tai se voi herätellä muutokseen ja lähtökohtaisesti ihminen välttelee muutoksia. Mutta toisaalta se on lahja ja sitä mä näin vanhemmiten myös kunnioitan tosi paljon. Ja mä koen olevani myös hyvä ja kiltti ihminen. Joskus on tämä piirre semmoinen, että sitä voi joku hyväksikäyttää, mutta silti mä koen, että kaikki hyvä tulee aina takaisin, muodossa tai toisessa.